miksi jos katsoo pihalle, niin ei uskoisi, että liigakauden kynnyksellä ollaan, mutta tosiaan tänään on kauden kenraali sitten luvassa KK vastassa tänään. Mutta palataan sen verran tuohon eiliseen päivään vielä, että mitäs toi eilinen voitettiin rangaistuslaukauksilla 6-5, niin mitä nostoja eilistä pelistä vielä? No kaksi erää pystyttiin pelaamaan ehdottomasti tämän kauden parasta lätkää, että siinä näkyy kokonaisvaltaisesti niitä asioita, mitä ollaan nyt käyty läpi, ja hyökkäyspeliä saatiin enemmän aikaan kuin kertaakaan aikaisemmin. Että kolmas erä sitten itse sössittiin jäähyllä, mutta se oli tärkeä kokemus meille, että ymmärretään, että miten johtoasemassa pitää pelata, mutta tosi positiiviset fiilikset varsinkin sitten meidän pelaamisesta. No, sä oot nyt vastannut tuosta hyökkäyspelaamista tällä kaudella, onko se ollut mieluisampi ruutu kuin puolustuspää? No ehdottomasti, mä oon tehnyt sitä varsinkin 2 viimeistä vuotta Rovaniemellä, se oli mun vastuulla, niin kyllä se sitä niin kuin omintaan niin kuin aluetta. No mitä tuossa hyökkäyspelaamissa pitäisi vielä laittaa kondikseen ennen kauden alkuun? No siinä on paljon asioita, että lähtee ihan paineen alta ja ihan suora hyökkäyksistä ja hyökkäysolojen hyökkäyspelistä, miten saada sitä aikaa ja miten saataisiin riittävän laadukkaita maalintekopaikkoja. Et siinä meillä riittää vielä tekemistä, mutta huolissaan olisi, jos se nyt jo vielä olisi valmista, että jumpataan sitä päivittäin. No mitäs coachit painottaa tämän päivän matsiin, kotikenraali, mitä halutaan nähdä tänään? No kyllä me halutaan nähdä nyt se ehjin peli, että me ollaan progressiivisesti menty koko ajan eteenpäin näissä harjoituspeleissä ja nyt on niin kuin se kenraali, niin pitää pystyä pelaamaan laadukas 3 erän ottelu. Kiitos, Miks. Kiitos.